Asia selvä. Asia selvä. Seuraava asia putke. Selvä. Seuraava putke. Paka putke. Okay. Mä en tiedä mitä, minkälaisia miehiä sinä olet, mutta en tiedä, että olette automiehiä. Hetkinen. Mitäs täällä nyt tapahtuu sitten? Kohti uutta ulottuvuutta vai? Mitä tämä meditaatio täällä on? Se ei viskas mennä menemään. Häh? Okei, okay, lasmet tähän suuntaan. Pois tosta! Siellä ei ollut mitään! Joo, mä tiedän mikä tässä on vitsi. Hmm? Mä tiedän mikä tässä on vitsinä. Mm. Aha. Mielenkiinnolla odotan. Mitä tapahtuu? Näkemys nolla. Hyvät matkustajat, koemme pientä turbulenssia. Okay. Kiinnitetään turvavyönne ja mukavaa matkaa. Me on tommoset lasit päässä. Arrivaa! Ah, tän pelin kenttäsuunnittelu. Tai hahmosuunnittelu enemmän. No, yleisenä ottaen suunnittelu! Bueno. Tässä yhdeltä mulla ottaa alhaalta noin. Oh. Niin päinvastoin. Mä en tosikin miettiä, kun sä olit yli. Ai. Au. Au. Mä otan nyt tällaista alhaalta. Näin. Joo. Sorry. Hmm. Se vaan polkee menemään siellä nyt. Tervetuloa paljon. Hmm. Okei. On pallohin. Se on niin paljon keskittää eri asioihin, ettei niinku mennä pystyä edes. Niin kun tuolla alhaalla tapahtuu, niin älyttömästi kaikkia. Mitä vit? Okei, noita mä en saa, mutta sitten varmaan... Tää on jo vähän enemmän bullet-tyylistä. No perkelee! Au. Joo, vähän tämmöstä bullet hell tyylistä. Melkein ehkä vähän liikaakin tossa nyt vaikka. Sanoisko jopa? No, mutta tää on niinku viimeinen taso, niin ne vissi yrittää korostaa sillä katoa. Viimeinen maailma. Viimeinen tämä maailma, että olemme loppua kohde, joten vihollisetkin ovat sillä lailla. Nää on muuten rumiin. Paskakärpäsiä. Kuparisia paskakärpäsiä. Ei mitään peruskärpäsiä kuin. Kuparisia paskakärpäsiä. No. Kiva. Lopeta kuoleminen. Mäkin haluan kuolla välissä. Siinä on kuolemisessa. Nyt älä saatana. Noni. Täällä halutaan se miina, joka paikassa ja turretissa olevia kärpäsiä. No hyvä. Tämähän menee steampunkiksi. Näin, hyvä. Mm.
musiikki on sen takia. Au. Noin. Yli 300 saatu. Mitä tapahtuu? Rakettaja. Sitten tuossa äsken niinku... Me molemmat oltiin jossain jumissa. Ei ku mä ammuskelin sitä Teslaa, mutta mä osuin näihin raketteihin, kun ne spawnas mun ennen eteen. Noni. Ettei voi enää mikään mennä pieleen. Aaaaah! Ha. Mä olisin halunnut työdä sua. Paikaa se. Sivukommentti luin Discordia ja toiselta näytöltä. Joo. Taidettiin muuten... Häh? Saatiin tulee. Ei saati palveluksi. Mut saatiin 300 mitä on. Se on se mitä me tarvitsemme. Juuri se mitä tarvitsemme. 339. 113 kertaa 300. Jälleen kerran. Kolmiossa on kolme kulmaa. Illuminatin logo on kolmio. Illuminati konsertti. Mikä tarkoittaa myös Half-Life 3 confirmed. Oh my fire! No niin, ne tuusi voi uusiksi. Ne käyttää muuta energiaa lähteen. Näkö jää? Näin on tuo steampunk. Mä oon saattaa tulla. Sinähän mut sinne tulisi. Minä sinut sinne löin. Tui. Hyvästi. Ootapa tässä. Tossa oli sitten molemmat mennä. No mihin se meni se mun... Mä en tiedä, se suosittu jo saavas. Se vaan katous yhtäkkiä. Saatanan tuu. No niin, tulepa tähän. Uisu. Hetkinä. Haa. No, en mä nyt. Tuleko tänne alas? Joo. Tunari. Kukas? Ai. Kiva, kun se tumpakkas, mutta se salam. Mitä? Mihin mä mukaan osuu? Se ei ollut saamaa, mihin mä olisin osunut.
Näin, hyvä. Tässä ei ollut salaimaa muuhun asu mukaan. Mikä tässä on hitboxit kuseen? No... ehkä. Oota. Saatiin meidät kuitenkin toinen, mutta... sehän on robottajakin, että ne pitää olla ilmestyä. Eri hatte. Mitä? Sä paukautit sen melkein alas. No ei se alas mene siitä, niin. Toi on niinku just sitä niinku mitä... ei tehdä. Ai se on niinku murhaa tohon kun osuu, se on instakill. Ei kolmas ruu. Mä olisin hakea tuon tuota alhaalla. Olipa vaikea. Olipa vaikea. Tuut sä tänne ja mä hyppään vain. Joo. Mun vuoro. Ai siinä oli tommoset. No mä en edes huomannut niitä. No niin. Oho. Mä ajattelin, että on umppanut. Mä en edes huomannut, että siinä oli noin. Mä en saanut niitä nyrkkiä, vaikka mä otin ne. Kiitos. Vasemmalla. Näin. Sä vaan tykkäät roikkua hampaista. En mä tykkää. Siitä ei kuulu Wilhelm Scream. Hyvä. Se osuu tanko sulla jalakulmassa. Ja niin, mutta murtui jalka. Niin. Mutta mitenkään Reimanin jalka laitetaan paketti? Sanotaan, korvataan uudella. I want the fists. I want them fists. Ai. Uno! No. Dos, tres, cuatro! Au. Helppiin kuuluu alhaalta. Joo, sen takia mä...
nyt on harmisen reilu kuolema. En siis tota törmään tuohon noin se stunlocki siin päällä. Jep. Tossa on tuollainen... Missä on hella? Ei katsota. Tää on alhaalla. Ai jaa, se on tolleen no. Mä luulen, et siellä on joku rotku tai omista. Ihme robotit tuolla hinttää menemään. Jee! Heillä on tunteet! Minä hymyilen olen siis. Apua, apua. Apu, No, se oli vaikea. Kuolema. No? Ei ollut kuolema. Mene sijoista oikealla. Hei, te rapaat! Tää on ylhäällä pori. Niin. Toimii aina. Avaa ne sovi! Jekku jekku. Mä voin hakea se. Tano. Tuolla. Miksi? Me voihan tulee tehdä tääkin. Mä pidän paltaa tuolla näin. Ahu, ahi, ahu, ah. Vaan menee siellä. Ota! Nää oli villit pulvatkin. Ai. Se vaan niinku... Löin niin kovaa, että itseään sattuu. Kuinka sä onnistut tossa? En muuten nähnyt näitä ennen kuin mies on myöhässä. Sitten tähän tolleen. Tai no, lyö mut tonne, koska mulla on tää sydän, mä voin vetää silkkeistä. Au. Mä tiedän, miten tää mennä. Tässä mä voin näin. Toimis näinkin. No joo. Okei, aika mielenkiintoinen viritelmä. Ovi. Kat yli 3. Kaikki elektroon. Paljon osa. Montako se meidän nyt niitä on? Voisiko katsoa, minkä näköinen sankari on? Jos me... En mä tiedä, onko meillä tarpeeksi. Kyllä niitä parisen kymmentä aina. Oho, 351. Ah. Tuo perkkää. Eikä tuu tanssi. Party denied. Denied. Null. Party not found. No, tietenkin se on niinku yhtä vaille. Se oli 220, mitä se tarvitsi. Ei, mulla olisikin 200. No, se selviää tämän jälkeen. Mekano mistake. Da-da-da. Mekano mistake.
Tästä mulle tulee mieleen. Lassa sinne. Noin. Ai niu kakku. Mutta missä on tää? Save me. Help me. Missä on? Se missä toi. No, teppä semmonen tap niistä mua. Mitä? Mitä? Taktinen itsemurha tehty. Sulla että se kuuluu tosta oikealta alhaalta, kun se lähtyy. Ne on oikealta kyllä. Au. Sori. Au. Minusta tuli päin nykään luu. Noin. Nakkava se maa. Sori, mun on pakko. Ha? Hitboxit kusee. Veikkaat sun tässä kato ylhäällä, kun mennään. Mm. Vittu kun tuo kamera. Se palikko meni nyt sinne. No, perhana. Sinusta tuli ilmapallo. Jos mä otan taas. Jee! On pelastettu! Pelastettu. Taktinen tarkastus. Kiitos avusta, hyvä herra. Lähellä oli. Missä oli? Mä olin katkossa oikealla. No siellä näkyykin vasemmalla. Joo. Mä tuun sinne, niin oot siinä. Tuolla ylhäällä. Alhaalla, idiootti. Tuolla ylhäälläkin näyttää ruveta.
Se näkyy varsin selvästi siinä. Nyö mua! Tässä on hyvin monipuolinen kenttädesign. Lähdössä rikki. Siellä on laittumassa tuolla juoksta. Okei. Okay. Ne vaan tippu sinne alas, jotkut niistä kuolee. Poissa. Hyvä. Hei. Pörtti. Tästä tulee mieleen toi joku Crash-kenttä. Joku Vortex-kentistä. Siis niistä on sadekenttä. Crash 1 ja pirumaiset kentät, mitkä on niinku kirottu liian vaikeiks jopa. Ai ne vittu päät. Perhana. Tiedät mitä tarkoitan? Kyllä. Niin no ei kestä juosuksia sen takia meni niin nopeasti. Joo. Perhana on liian kova. Kovaa himbeisin. Se liukkaat. Tiedät, tarvitteeko mun enää edes yrittää. Jätkä löi mut oikeesti silkki. Melkein lämmit jalkapohja. Vähän verta roisuu. Ha! Missä on sitten kuolema? No tuo vitu robotti jääkin tuohon kiinni, se sieltä putos laavaa. What? Siellä on mun yks semmonen tommonen. Joo. Huomasinpä juuri. Nyt se tulee siitä. Hyvä. Onks tuon tuolla ylhäällä saat sen? Toisaan. Joo, kamera päästää sen. Se ei ollut kalattia vai? Florislava. Kamera päästää, mut mitä ei ollut. Taas
toi lamppu. Mä sanoin. Meidän pitää ehkä jäädä tonne väliin, jos mä otan toi yksi lamppu. No, ehkä se yksi lamppu ei oo niinku... On se. Se on. I must go. Mä en usko niin. Oi vittu. Mä osaat sä taitella itse sieltä. Vai tänne. Joo, osaan mä. Laitaa antaako kamera mun vetäessä. Joo, mene vaan. No. Se oli ihan kiva, jos se sit popsahtaa. Mikä oli? Jos mä sitä toinen vaan lyö sinne. En mä lyödä. Sehän se vitsi oli. Tää on kyllä ikävän näköinen kohta. Pitää hajottaa just oikein. Jep. Haluutsä hajottaa ton tosta noin? Joo. No vittu, en hajota. Putosin. Tulee tosta vaan mieleen se. Noin. Niin, sä tuot 2-5. Se meni huonosti. Mutta entä sähän, mikä se yksi? Mikä se yksi on? Minkä näköinen on tämä erikoinen Reimanin hahmo? Ei, se oli 220 sellainen. On. No. Katsotaan vaikka. Saattaa kallakin. Snoring tree. Otetaan ikku hammas. No. Yhtä vailla. Muista se oli. No siinä näkyy myös semmonen merkki vissi, että se oli. Niin. Yksi hammasen. Yksi hammas. Joo, 2-2. Juu. Se viimeinen yksi hammas. Me annetaan seuraavalla kerran. Jep. Tadaa! Joten jos... Haha, cliffhanger! Toivottavasti tykkäsit siis videosta. Kiitos, että katsotte videoja. Muistakin myös kommentoida ja mennään tästä seuraavan videon parissa. Saat tältä rästinen. Moro. Moro.
I'll be back.